Terve! Nyt testailen tässä tätä Boijan mikrofonia. Tää on siis langaton ja mä voin tästä nyt lähteä sitten kävelemään ihan mihin huvittaa. Ja tämän pitäisi sitten silti hyvin toimia. Mä nyt täällä käveleskelen ja tulen nyt sitten takaisin tähän näin. Eli ihan kivasti vaikuttaa toimivaan. Mä en tiedä millainen viive tässä on. Että toivotaan, ettei nyt ainakaan hirvittävästi. Ja äänenlaadustakin nähdään kohta sitten millainen se on. Ja verrataan sitä vähän noihin kameran omaan mikrofoniin ja sitten mahdollisesti johonkin muihinkin. Eli tässä on nyt kameran oma mikrofoni, kun käyttää vain kameran omaa mikrofonia. Se on tämän kuulonen. En tiedä miltä kuulostaa. Läskin kissan isot posket. Tässä on sitten Roden lavarien mikki kiinnitettynä suoraan läppäriin ja nauhoitettuna Audacityn kautta, se kuulostaa tältä. Ja tässä on sitten, mä kiinnitin tämän Roden lavarien mikin nyt tähän langattomaan, niin se kuulostaa sitten langattoman kautta tältä. Ja tässä vielä video niin, että olen laittanut tuohon mun Canonin kameraan, missä toi on suoraan kiinni tämä lähetin johdolla, niin laitoin tuon mikrofonin automaatilta käsisäädölle, ja se kuulostaa nyt sitten se ääni tältä, kun se on käsisäädöllä. Toimiko nyt yhtään paremmin, kun ei ole tuo veilanit ja muut päällä, vaikka tässä silti ihan hirveä häslinki tuossa äänessä. Se on kyllä ikävää, se on.